Terve taas. Se on arvostelija Artsi ja nytten taas näytän todella hyvää tapaa. Juuri äsken katsoin. Tämä elokuva on Danny the Dog. Aivan sairaan hyvä elokuva. Siinä on pääsihteinen Jet Li, Morgan Freeman ja Bob Hoskins. Joo, siinä on niinku se Danny on niinku se Jet Li, jota se niinku on sen sedän, sen Bob Hoskinsin niinku periaatteessa sen koira, kun se käyttää sitä semmosena koirana, ja se käyttää sitä hyväksi gladiaattoritaistelussa. Se on kunnon semmonen tappokone. Ja sitten se yhdessä vaiheessa tuon rekkaan ja autossa ajanti päälle. Se luulee, että ne on kuollut. Se luulee, että se on kuollut se Bob Hoskin. Ja sitten se jää yksinäiseksi. Ja sitten sen tämä Morgan Freeman, eli tää Sam. Niin niinku ottaa sen niinku oman kotiinsa. Ja sit se on niinku kiinnostunut pianosoitosta, tämä Danny. Ja sen tyttär on ihastunut sen Morgan Freemanin, se tytär tässä elokuvassa. Niin on niinku ihastunut siihen Dannyin. Niin sitten taas opettaa sitä ihmiseksi. Ja sit se ei ole sitten yhdessä kohdassa se yrittää saada takaisin, se ei kuollut se Partsetä, eli siis se Bob Hoskins. Niin sit se haluaa sen takaisin, tämän, mut sit se ei halua enää tämän Danny takaisin. Sit se yrittää tappaa se yrittää tappaa se Danny siinä lopussa. En mä kerro sitten loppuun, miten se kuolee, mutta mahtava elokuva. Anna 4,5. 4,5, aivan mahtava elokuva. Oliko mulla mitään muuta sanottavaa? Bullshit. Noin. Sitten sitä kuuluu. Niin, no. No se oli arvostelihipperi. Se oli hyvä. 4,5. Ihan mahtava elokuva. Okei, katsokaa. Se on nyt moro moro.